and a bad guy hit me in the shin, and I peed all in my pants. There's nothing a little music can't help. Rockin', rockin' and rollin'. Down to the beach I'm strolling. But the seagulls poke at my head, not fun. I said, seagulls, stop it now. There's nothing a little music can't help. Rockin', rockin' and rollin'. Down to the beach I'm strolling. But the seagulls poke at my head, not fun. I said, seagulls, stop it now. There's nothing a little music can't help. No niin. Tervetuloa tosiaan taas 3XPM:n Official-kanavalle katsomaan striimiä Rakettiliigan ottelu tänään Suvituuli vastaan Aklunk, eli avaruuskirkon liikunta- ja urheiluneuvottelukunta. Ja aloitetaan tällainen lyhyesti striimi. Odotetaan myös sitten kommentteja tuonne chatin puolelle, jos mulla yhtään katsojaa on, että kuuluuko äänet ynnä muuta. Olettaisin, että kuuluu. Ja aloitetaan homma silleen, että katsotaan hiukan ennakkoasetelmia tähän peliin. Eli tosiaan Suvituuli saa Aklunkia vastaan tätä RSI-indeksin mukaisesti tuollaisen kohtuullisen 47,9% sauman. Eli aika tiukka matsi olisi niinku tulossa. Ja huvikseen katsotaan täältä niin, että otetaan pelkästään näiden joukkojen pelaajat täältä näkyviin ja vertaillaan hiukan. Eli Suvituulen heikoimmaksi rankattu pelaaja on Tarzani ja Aklunkilla taas Akatoralla on pienin indeksi. Eli tavallaan tässä voitaisiin katsoa, että niin heikoimman pelaajan positiossa niin Aklunk vie, kun taas sitten täällä vahvimman pelaajan positiossa on CR vastaan Crossia, eli siellä CR on hiukan isompi indeksi, eli siellä sitten niin Suvituulella on sitten taas siellä etu. Mutta jos mennään tänne midfieldiin, niin siellä on sitten taas Hoju 28 pisteellä vastaan Suvituulen Krahit, jolla on 30 pistettä. Niin ehkä voi sanoa, että aika tasoissa, mutta että ehkä lievän mitenkä sitä sanoisi, suosikin viitan ottaa ehkä tässä kuitenkin Suvituuli. Mä itse veikkaan tästä pelistä tulisi tulokseksi 2-1 Suvituulella, ihan puhtaasti näitten perusteella. Homma mintis so far, sanoo joku chatti, eli ilmeisesti kaikki pelaa tähän saakka. Joo, mä pistelen taas serveriä päälle, niin siksi aikaa pistelen taas intro pyörimään ja jatketaan siitä sen jälkeen. No niin, nyt varmaan kuuluu myös ääniä. Ja pelikin näkyy, kyllä. Eli täällä nyt odotellaan sitten sen aikaa, että joukkueet suvaitsee saapua. Täällä pientä yhteysongelmaa ilmoittaa mun netti.
Toistaiseksi kuitenkin vaikuttaa, että striimi pyörii. Tämä on tosiaan ensimmäinen kerta, kun striimaan tällä OBS-ohjelmistolla. Eli hieman testailen kaiken näköisiä juttuja tässä samalla. Sitten tuolta itse asiassa overlay päälle. Noin. Ei tosiaan vielä pelikelloa tietty, mikä näkyisi tuolla ylhäällä, mutta kyllä. Tosiaan, eli nyt ei ole kyllä mitään mistä luntata, mutta mitään statistiikkoja ei ole muitakaan, että tässä varmaan puhutaan sitten pehmosia sen aikaa lähinnä, että matsi alkaa. Voisin sen verran ehkä laittaa vielä Steam-viestiä hiukan Joo. Tässä on itse asiassa vielä muutama minuutti aikaa, niin pistää vaikka hetkeksi aikaa jotain musiikkia pyörimään tuolta. Joku klassikko täältä. Se on varmaankin tämä. Kesäkuu vuonna 86, meidän sierra oli melkein uus. Faija tankkas, mutsi pakkasi eväitä. Mä istuin jo takapenkillä, hymy korvissa vöihin köytettynä. Dingo lauloi nahkatakkista tyttöä. Ukki kertoi jatkosodasta, siitä alikersantti rokasta. En mä tuolloin mistään tajunnut, nautin vain lomasta. Faija, anna mun ajaa mökkitiehän, lupaan, että saunaan vettä vien. Muistan kivet ja kannot tän soratien. Mielessäni olin Henri Toivonen, ralli-idoli.
joukkueet pääsee huoneesta kentille saakka. Onko? Kyllä sieltä kerkesi Crossiakin tosiaan tuonne kentälle. Eli aloitukseen Akatora vastaan Tarzani. Taitaa olla bottom korien miehet ja Akatorahan sieltä sen pallon vie. Crossi saa aika hyvän laukauksen, menee hiukan korkeaksi. Sieltä sitten seuraavaksi Akatora lähtee hakemaan palloa. Voisi ottaa ehkä autocam, niin ei tarvi niin paljon keskittyä muuhun kuin puhumiseen. Joo, Akatora menee hiukan ohi, mutta Crossia tulee toisesta alusta, pistää siihen maalin eteen, josta Krahiti on kuitenkin helppo purkaa, kun sen kaikki katollaan. Ja ui, sieltä pääsee Krahiti vielä yrittää maaliinkin sitä, mutta hiukan lentää vinoa ja maalin perukoille. Tilanne on siinä maalin edessä edelleen käynnissä. CR saa aika hyvän laukauksen, mutta Crossia torjuu aivan viivalta sen. Hoju purkaa sinne kulmaan päin ja sieltä pääsee Akatora lähtee uuteen hyökkäykseen sitten kohti oranssia päätyä, mutta Krahit purkaa sen itse asiassa ennen kuin se kerkeisi kulmaan saakka pallo. Ja lähtee tulemaan tuolta reunasta läpi, saa hyvän roikun siihen maalille, mutta missä on Tarzani? On aika kaukana tuon keskiviivan tuntumassa, eikä oikein ollut mukana tossa hyökkäyksessä. Nyt CR hakee sitä Akatoralta palloa pois, tulee toinen korkea kimmuke tonne, josta sitten Crossi koittaa laukausta. Krahit oli vähän myöhässä, mutta ilmeisesti tiesi, että Crossi vetää sitä ohi ja saa sitten loppujen lopuksi kuitenkin pallon tuonne sinisten maalille. CR saa sitä aika hyvällä laukauksen, mutta siinä oli blokkaamassa mielestäni CR, vaikka päästä sinisten. Ei kun Crossia oli blokkaamassa siis totta kai. Nyt Tarzani on yksin läpi, melkein yksin. Siellä oli kuitenkin Crossia ja Akatora pistää siitä sitten Crossien syötöstä maalin pallon pelattuna noin 1,5 minuuttia ensimmäistä erää. Eli 1-0 Akatora vie Aklunkin jo, korjaan, kyllä, Aklunkin johtoon. Meinaa mennä puurot ja vellit sekaisin. Joo, siellä pallo pyörii keskialueella. Akatora saa hyvin tuohon kimmotettuun tolppaan. Siellä hakataan tolppia ja Tarzani pelastaa maalilta nyt. Toiselta takaiskun maalilta nyt joukkoonsa, mutta oi, siellä Hoju pääsee lirauttamaan 2 puolustajan ohi pallon, mutta osuu tolppaan ja näin tilanne edelleen 1-0. Siellä pallo pomppii kulmassa. Nyt tulee taas hyvä roikku sen maalille, mutta Hoju koittaa sen lentää, mutta CR sen saa sieltä poistettua pallon ennen kuin kerkeä tippuneen maali eteen. Ja mitäs siellä tapahtuu? Siellä CR laittaa roikun tuolta keskialueelta, kun sininen joukko on kokonaisuudessaan oikeastaan aika ylhäällä. Sieltä roikuttaa Akatoran yli. Ei syöttäjää, ei mitään. No niin, katsotaan, kun tähän aloitukseen varmaan lähtee CR vastaan Akatora. Joo, pallo jää siihen. Pelattaavaksi Crossi ottaa sieltä laukauksen, mutta Krahit on siellä maalissa. Tässä oli tämmönen 2 maalivahdin taktiikka oransseilla, että annetaan se aloitus vastustajalle, mutta sitten lähdetään siitä niinku purkamaan 2 maalivahdilla tilannetta ja toiseen päätyyn. Tässä mennään päädystä toiseen, ollaan taas oranssin päädyssä. CR ilmeisesti ottaa purkaa, mutta sitten tuli melkoinen flipperi. Nyt on vaarallinen paikka ja sieltä Crossi vie kuitenkin tilanteen taas 2-1 Aklunkille. Ja tähän maaliin tulee Akatora sitten syöttäjäksi. Aika normaali tommonen rännipallo tuohon maaliin eteen kuitenkin tulee perille saakka ja siitä sitten Crossi pääsee tykittämään sen maaliin. Seuraavassa aloituksessa sitten oranssi joukko tällä kertaa toisen aallon tuohon aloitukseen. Ja sitten löysästä purusta sieltä päästään nyt sitten rakentamaan tilannetta maalille. Crossia kuitenkin purkaa hyvin Akatoralle. Akatora syöttää tuon keskelle, mutta Hoju ei kerkeä siihen, vaan sieltä Krahit sitten rauhoittaa keskialueelle peliä. CR jatkaa seinältä näppärästi. Tarzani ei oikein tiedä, uskaltaako mennä palloon. Päättää lopulta, että siinä on liian iso riski yrittää. Ja pallo pyörii edelleen tuo keskialueella. Hirveän selvää hallintaa. Nyt oikein kummallakaan joukkoilla ole tähän peliin. Mennään vähän päädystä päätyy. Ja nyt tulee hyvä roikku tuohon maalin eteen. Krahit ei saa sitä maalin suuntaan sitä palloa oikein siirrettyä. Tarzan hyvä blokkiyritys tuo keskialueella, mutta se kimppoo kuitenkin tuonne maalin eteen. Ja siellä Krahit on voimaton sitten Akatora ja Hoju pyöritellessä häntä. Siellä ei oikein ollut mitään tehtävissä, siinä oli niin paljon lääniä, että Hoju ei tosta missaa.
Ja seuraavan aloituksen tää autokämme ei oikein aina anna hirveän hyvää näkemystä siihen, että ketkä on menossa aloitukseen, mutta loppujen lopuksi pallo pyörii edelleen tuolla keskialueella, ei siellä niin väliäkään ketä siellä oli. Nyt Krahit purkaa tuonne toiseen kulmaan, sieltä CR lähtee hakemaan seinältä, ajaa ohi. Se Akatora ja Krahit taistelee nyt pallosta. Akatora nostaa hiukan tuohon, joku ajelee, Hoju ajelee Krahitin ihan Piltemon hyllylle sieltä. Ja nyt viimeistelijä saa sitten purettua palloa hetkeksi, mutta sieltä crossia taas tuo uudelleen tuohon keskialueelle. Hoju ottaa seinän kautta pompun tuonne kesken. Nyt on aikamoinen tilanne, että CR oli onneksi boostia niin, että pääsi sieltä korjaamaan. Nyt Tartsani aika hyvän näköinen syöttö tuonne keskelle, sieltä jatkaa sitten CRstä tonne reunalle hiukan. Tosiaan tuossa pallo pyörii kovasti. Nyt alkaa olla 30 sekuntia aikaa tuolla Suvituulen joukkoilla tehdä tässä pari maalia, että kello käy ja pitäisi nähdä sellainen puolustuslinjan nosto vähän ylöspäin. Nyt täytyisi niinku ottaa ihan rohkeasti vaan kissa pöydälle ja lähteä kokeilemaan niinku isolla riskillä sitä maalia. Nyt täytyy kyllä sanoa, että tulee lunta tupaan siellä. Melkoisen flipperin kautta pistääkö loppuviimeksi Tartsani pallon maaliin. Sitten tolppaa ja CR:n torjunta ja sitten Tartsan tulee toisesta suunnasta ja laittaa pallon verkkon perukalle. Että kyllä nyt taitaa olla niin, että ensimmäisen erän vie Aklunk numeroin jotain. Ei nyt vielä sanota, koska tässä pelissä aika usein 20 sekunnissakin voi tapahtua yhtä sun toista. Sieltä Akatora pääsee vielä kerran kokeilemaan ja pistää sieltä vielä, kaunistelee numeroita vie 5-1. Tässä Akatora tuli tehneeksi hattutempuja. Hän on ollut itse kaikissa Aklunkin maaleissa mukana tänään, että Aklunkin bottomcorin mies Akatora on nyt kyllä vetää iso rooli tänään tässä pelissä. Sieltä lähtee sitten viimeiset sekunnit. CR pääsee vielä kokeilemaan lentoon, mutta Hojusen sieltä selvittää ton pallon. Vielä yksi tilanne tuohon sinisen maalin eteen. Krahit siitä vetää ohi maalista ja näin. Peli loppuu. Numerot taisi olla 5-1 Aklunkille sitten loppujen lopuksi. Kyllä 5-1. No niin, ja seuraavaan erään. Eli katsotaan itse välillä hieman tuolta puolelta, että mitä näyttää. Chatti ei näytä mitään. Hyvä homma, ilmeisesti silloin kaikki on mintissä. Vähän jäätyy hetkeksi toi striimi, varmaan tossa kävin tuolla kurkkaamassa oikein ruudun tonne toiselle näytölle. Joo, eli nyt sitten Suvituuli hakee ahnaasti varmaan nyt sitten erätasotusta. Kuitenkin heillä teoreettisesti pitäisi olla tässä aika hyvät chanssit kuitenkin niinku haastaa Aklunksen yhden erän verran ainakin. Että ja heillä on tähän asti turnaus mennyt aika vauhdikkaasti, että he on saanut hyviä eriä, mutta Hoju kyllä pistää luntatupaan saman tien. Sieltä tulee hyvä syöttö sieltä kulmasta, josta ei kuitenkaan syöttöpiste tullut kenellekään. Korjaan, ei mennytkään siis kulmasta, vaan tuli tuolta jonkun purusta. En nyt oikein ollut silmät ihan perässä, kun kunnolla tilannetta nähnyt, miten sen tapahtui. Mutta joku koitti purkaa ja osui oikeastaan vähän niin kuin siitä sitten Hojun keulaan se pallo melkeinpä. Että ehkä hieman tuuria matkassa, mutta kaikki lasketaan. Siellä sitten kulmassa Akatora ja CR taistelee paljon. CR saa tuohon passin tuohon maali eteen, mutta crossia purkaa sen sieltä varmasti aina tuonne toiseen kulmaan saakka. Jos sitten taas siniset pomputtelee, kun se Krahit sen purkaa sitten taas toiseen päin. Mennään taas tämmöstä päästä päähän. Hyvä keskitys sieltä ja Akatora pysäyttää. Nyt sen saa crossia tuonne kulmaan laitettu, mutta ei vieläkään pois omalta alueelta. Nyt kuitenkin ne käy. Tässä vähän tuosta juotavaa heti kun tilanne vähän rauhoittuu, niin nyt. Ja nyt taas Hoju tuo hyökkäys tänne oranssille maalille. Vetää kuitenkin ohi maalista about yhden maalin verran. Ja siellä taas taistellaan. Hoju pääsee toisen kerran. Siinä on 2 maalivahtia tielle, josta Tartsani sitten saa torjunnan. Kuitenkin jättää pallon tuonne kulmaan toiselle alueelle. Krahit tulee sieltä perässä ja lataa
on selkeästi kuvioitettu, että siinä menee yksi vähän niinku eka äijä ja otakaan sitä palloa mukaan, jos on aikaa, ja jättää sen sinne toiselle alueelle. Että siellä on valmiiksi hyökkäyspäässä ohjaamassa mahdollinen hyvä keskitys esimerkiksi maaliin. Aivan varmasti taktiikkakirjasta suoraan toi kuvio. Aha, siellä Krahit ottaa taktiikkakirjan toisen sivun käyttöön, eli menee vähän niinku tuolta pallon alta. Ja nyt pätkii, mä en tiedä pätkiikö striimikin, mutta mulla pätkii ainakin peli. Otetaan nopea Täällä tuli maalikin samaan aikaan, mutta tästä nopeasti esille toi. Joo, kyllähän jonkunnäköistä settiä tapahtui yhtä jos toista. Joo, en nähnyt tosiaan Akatora taisi sen maalin siellä tehdä. Näin väittäisin kyllä. Ja tilanne 2-0 Aklunkille. Nyt täytyisi Suvituulen pikkuhiljaa löytää jo jonkunnäköistä lääkettä tähän myllytykseen. Siellä kuitenkin on sitä laukaisutarkkuutta on CR:llä ollut ja Krahittikin ihan kurantti kaveri, että ja Tartsani toisaalta varma pelaaja, tekee sen mikä pitää. Ei tee hirveästi enempää kyllä, mutta ei tee myöskään virheitä. Hiukan nykii nyt tällä hetkellä pelin. Toivottavasti se ei ole mun mielestä tästä striimistä kiinni, että on ilmeisesti muuten vaan tämä servu hiukan nykii mulla. Ja no, tilanne pyörii nyt tällä hetkellä tuolla sinisessä päädyssä. Siellä taistellaan pallosta. Koitetaan purkaa. CR kuitenkin toimittaa pallon takaisin tonne. 2 pelaajaa ahnasti odottaa tuon maalin. Nyt Krahit pääsee laittamaan tolppaan. Ja nyt kusessa siellä jouduttiin ajan takaa palloa ja sinisiä. Mutta saadaan kuitenkin CR jotenkin saa lagikosketuksella ton pallon pysäytettyä kuitenkin tuossa keskiviivon tuntumassa sillä, että siinä kedetään alle. Ja tilanne on kuitenkin edelleen päällä. Crossia saa hyvän paikan tuosta vetää keskityksestä, mutta vetää ohi. Krahit lähtee nostamaan tuolta toisesta laidasta. Hetkellisesti pysäytetään kuitenkin Tartsani lataa tommosen laakapallon tonne. Ja ai nyt putoo kyllä pahasti CR:ltä tohon kulmaan Hojulle pallo, mutta Krahit hoitaa sitten maalilla tilanteen. Nyt tulee keskitys toiseen päähän. Onko siellä on Akatora vastassa? Ottaa tyylikkään kosketuksen tuossa seinällä, juuklaa hiukan tässä pari pelaajaa ja tuo pitkälle eteenpäin. Akatorahan on aikaisemmissa turnauksissa tunnettu tämmöisenä pallon kuljettelijana, eli niin sanottuna driblailijana. Ja nyt se Hoju näyttää omaa taidon näytettä, mutta pallo hiukan karkaa, nostaa siihen keskelle, mutta sieltä CR pääsee lataamaan aika hyvin vastapalloon. Ja nyt siellä odotellaan, että kuka menee palloon. Krahit menee. Seuraavaksi vuorossa varmaan Hoju. Onko sitten Tartsanin vuoro lentää? Ei, kyllä CR tulee sieltä takaa kaukaa. Mutta ei onnistu yllättäen siellä Akatoraa maalilla. Krahit ja Akatora taistelee pallosta. Molemmat ikään kuin luovuttaa. Crossia tuo sen tuonne oranssiin päätyyn. Nyt on taas 25 sekuntia aikaa Suvitulla tehdä ne 2 maalia ja päästä jatkoajalle. Krahit tekee siellä pienen tempun. Niin tekee Tartsanikin. Tartsani ei oikein tiedä mitä tekee, joten päättää ettei tee mitään. Hoju ottaa sieltä seinältä pallon mukaan. CR kuitenkin purkaa. Krahit nostaa tuohon ylös. CR pistää takaisin omaan päätyyn. Nyt en pysy perässä kyllä mikä oli tämän tarkoitus. Ja Akatora siellä menee ihan solmuun koko oranssijoukko. Ja Akatora laukoo sieltä vielä 3-0 lukemat taululle kun peli päättyy. Että kylmää kyytiä tulee Suvituulelle. Ja siellä huudellaan GGT ja GGS Webessiä, vaikka 1 peli on vielä jäljellä. 5 katsojaa striimillä, mutta chatti on aika hiljainen. Ei muuta kuin viimeistä erää sitten eetteriin. Ilmeisesti kuitenkin sitten kaikki toimii tuolla striimin puolella varsin kohtuullisesti, jos ei valituksia chattiin tuu. Eli viimeiseen erään Aklunk johtaa nyt 2-0. Ensimmäinen erä päättyi 5-1. Toisessa sitten Suvituuli otti kuokkaan 3-0. Ehkä hiukan tämmönen hiipuva trendi noissa Aklunkin maaleissa, mutta pystyisikö nyt Suvituuli vähän aloittaa maalintekoa kovemmalla kädellä? Ajoi sieltä kyllä nätti chippi tosta Hojun yli. Sieltä CR:n, vai oliko Krahitin oma lento? CR:n lennosta Krahit ottaa sen pienen chipin, ehkä vähän laginen tatsi, joka sitten chippaa tosta Hojun yli. Ja
Nyt menee Suvituuli ensimmäistä kertaa johtoon tässä otteluparissa. Aha, siellä Krahit käyttää CR tämmöisenä tykinkuulana. Ja nyt on aika vapaa paikka maalin edessä, mutta Krahit purkaa sen ennen kuin se kerkee siniset rahastamaan voittoarpaa. Ja sieltä sitten taistellaan pallo tuonne keskialueen puolelle. Siellä CR ja Crossia on molemmat pallon kimpussa. CR toisaalta on keskelle, blokkaa purun, jokseenkin ainakin. Siellä Tarzanikin taistelee pallosta ja Krahit ja Hoju. Aika tämmöisiä tasapelityyppisiä 1 vastaan 1 tilanteita on ollut. Nyt viimeisteli ja Tarzan lähtee kuljettajan palloa sieltä Crossien yli saa sen vietyä. Ilman boostia ilmeisesti liikkeelle, koska sen verran mummovauhtia vetää. Ajaa ohi boostista, parkkeeraa siihen Hoju vie boostin naama edestä. Tarzan ei ilmeisesti huomannut vieläkin se koitti nuoleskella maata, että jos jotain olisi jäänyt. Crossia pistää aika pahan keskityksen tuonne oman maalin ylärimaan. Sieltä CR koittaa viimeistellä, mutta pistää tolppa. Nyt on hyvä meininki kyllä Suvituulella ennen kaikkea. Ehkä vähän rohkeammin pelata ja mulla on yhteysongelmaa kuulemma. Ei vedetä siitäkään. Ja CR tuo pallon taas tonne sinisen maalille. Nyt täytyy kyllä sanoa, että laukaukset on tällä hetkellä tasana ainakin. Että maalit ei oo. Suvituuli johtaa siis 1-0. Peli on pelattu nyt kohta 1,5 minuuttia. Mutta yksi maali mä vähän ounastelen, että 1 maali ei tule riittämään tän pelin voittoon, vaan tässä tarvitsisi nyt tehdä vielä lisää. Ei vielä voi alkaa pakittelemaan, koska kyllä ennen pitkää varmaan Aklunk tässäkin jonkun maalin tekee. Nyt sieltä vyöryy Aklunk sitten taas tuonne oranssiin päätyyn. CR purkaa nätisti, aika nätisti tuolta seinältä tonne päin, mutta voi tuo sen takaisin tonne kulmaan. Paha pomppu. Ja aikamoinen ylärimmu, mutta sieltä Hoju just korjaa lopulta maaliin tämän pallon. Ja se vähän ehkä epäonnekas toi CR:n kosketus, että tulee tuonne maaliin eteen. Et ihan hyvä idea purkaa, mutta ehkä joka tapauksessa myös hiukan riski purkaa tohon suuntaan aina, että jos sieltä sitten omat ei pääse sitä siivoamaan nopeasti. Eli peli on 1-1 ja juuri kun sanoin, että Aklunk varmaan kohta niitä maaleja tekee, niin sieltä se teki ensimmäisensä, että nyt katsotaan sitten, että kuka ottaa seuraavaksi sitten kuskin paikan tässä ottelussa. Salaisesti tietty toivon, että se olisi Suvituuli, jotta voisin taas kertoa veikanneeni matsin lopputuloksen oikein. Krahit lähtee sieltä kuljettaan. Kaikki siniset oli hetken aikaa pallon alla. Nyt sinne kuitenkin kerätään puolustuspäähän. CR sieltä tuo taas uudelleen maali eteen palloa. Akatora miettii lähteekö, päättää lähteä. Nyt sieltä tulee sitten seuraavaksi. Oransseista ei kukaan. No nyt tulee Krahit haastamaan. Tarzani ohittaa Hoju helposti siinä. CR tulee sitten seuraavan. Hyvä rotaatio kuitenkin oransseilta, että sieltä tulee aina uusi kaveri sitten, kun edellinen epäonnistuu. Sieltä CR saa pistettyä seinän kautta kimmokkeen keskelle. Hoju heilee Krahitin rumasti siellä. Ja sitten tekee erikoisen ratkaisun, pistää palloa ylöspäin. Kaikki siniset on tuolla keskiviivan tuntumassa oikealla puolella kenttää. Edelleen ovat vähän niin kuin samassa kulmassa. Nyt Hoju hakee tuolta vähän paikkaa keskeltä, mutta ei aivan kerkeä tohon palloon. Nyt Crossi ohitetaan ja nyt taitaa tulla kyllä Suvituulen maali. Kyllä, CR tekee tyylikkään kuljetuksen. Katsotaan CR, kuokonut mitä tässä tapahtuu. Pistää Akatora seinälle siitä. Ohitetaan Crossia boostilla kylmän viileesti ja sitten aika tyylikkästi ikään kuin saatetaan toi pallo tonne maaliin. Ja ei kai siinä voi muuta kuin sanoa, kun hattuu nostaa. Eli 2-1 tällä hetkellä Suvituulille ja minuutti 45 heidän pitäisi vielä joko tehdä lisää maaleja tai pitää tätä johtava-asema siellä. Hojulla ilmeisesti hiukan alkaa levikset repeämään, pistää sieltä kaveria motonettiin myyntiin. Ja nyt on paha tilanne Oranssilla. Tarzani kuitenkin tekee tärkeää työtä, purkaa se, että melkein voisi antaa seivin tosta, koska se olisi ollut aivan varma maali, mikäli Tarzan ei ole siihen kerennyt. Että siellä oli sen verran nälkäisenä sininen pelaaja jo kärttämässä sitä palloa. Sieltä nyt ei purkkukaan onnistu. Nyt ehkä tietyllä tapaa vähän taas ton maalin jälkeen tää Suvituulen joukko on vetäytynyt kuoreensa ja on joutunut aikamoiseen myllyyn ja prässiin täällä omassa päässä. Nyt kuitenkin saadaan hiukan tilaa, ehkä siihen CR ei onnistu purkamaan, mutta Krahit kerkee siihen helposti, paitsi että ajaa pallosta ohi. Seuraavana yhtä aikaa siihen siniset sekä Suvituuli, eli Aklunk ja Suvituuli samaan aikaan pallossa. Oho, kyllä tää yksin puhelu on aikas puuduttavaa välillä. Nyt kuitenkin jaksetaan vielä 40 sekuntia tässä viimeistä peliä jäljellä. Nyt
on paha paikka siellä. Tarzan ei jostain syystä ottanut palloa maalin edestä ja oli käydä lapsus, niin kuin eräs juontajalegenda sanoisi. Ja ai CR:n purku epäonnistuu. Nyt ei Krahito kenties torjua kovaa mennyt vastaan. Onneksi sieltä myös Crossien laukaus epäonnistuu heidän kannaltaan. Aha, ja siellä Hoju ja Akatora epäonnistuu. Molemmat Krahit saa purettua pallon keskellä puolella, mutta sieltä Crossia taas tuo sen takaisin. CR laittaa sen pallon seinälle. Nyt alkaa kyllä itse asiassa Aklunkilla olla vähän kiire, jos he meinaavat vielä jatkoajalle tämän viedä, mutta vielä yhden hyökkäyksen ilmeisesti saavat aikaan. Vai saavatko? Eivät saa. Lyövät pallon tuohon maahan siellä maalin edessä. Eli 2-1 päättyi tää ottelu niin kuin vähän Ounasterinkin tossa. Totta kai se oli täysi tieto, mutta täytyy huomata, että Aklunkin maalit joka pelissä väheni. Edellisessä pelissä tehtiin 5 maalia, sitten tehtiin 3 maalia ja viimeisessä tehtiin 1 maali. Ja sitten taas Suvituulen suoritus oli ehkä vähän vaihtelevampi, että ekas matsissa 1 maali, sitten 0 maalia ja viimeiseen sitten 2 maalia, että Suvituuli pelasi aika vähämaalisesti ja sai sitten loppujen lopuksi sammutettua sen Aklunkin roihuovan hyökkäyksenkin. Mutta koska olen tässä yksin, niin voisin hakea ehkä jonkunnäköistä kommenttia tuolta jommalta joukkoilta, vaikka Aklunkin kommentit siellä, kun saivat kuitenkin voiton tästä pelistä. Halojaa! Hei! Mites voititte matsin erävoitoin 2-1? Mitä kommentoitte? Näköjään 3-0 ei voiteta ikinä. Joo. Perussuoritus. Joo, se oli taas hankala. Mites teidän toi maalimäärä? Mä kiinnitin huomioon, että ensimmäisessä matsissa teitte 5 maalia, toisessa 3 ja viimeisessä 1 maalin. Onks eikö niinku jaksanut enää painaa kolmannessa eräs vai niinku mikä, että oliko siinä ehkä joku tämmöinen väsytystaktiikka sitten Suvituulella, että... Joo, meilläkin varmaan oli sillä, että kaikki energiasta käytettiin siihen ekoon. Kyllä, että ehkä semmoinen tasaisen vauhdin taktiikka ensi kerralla. Kyllä, joo. Joo. Semmoisen kyllä pyrki. Joo, täytyy sanoa, että meikäläisellä on aika tasaisen vauhdin taktiikka ollut tässä puheessa, että suuta kuivaa, joten ei muuta kuin pistetään striimi näiltä osin pakettiin ja onnittelut voittajille. Kiitoksia.